Hei, tässä on nyt toinen vanha kirjaprojekti. Tässä on vähän samantyylliset kannet kuin tuossa edellisessä. Ja tää on tällaisella rusetilla. Näin päin. Nyt kiinni. Tähän on tähän kannen pintaan niin laitettu. Siellä on kiiltokuvaa. Siellä on karttaa tästä kirjan sivusta ja ne on niin kuin laitettu tuonne väliin. Ja täällä on tämmönen tyttö, on tuolla näkyy välissä. Ja tässä oli perhosia. Tämän stanssin nyt hankin itselleni ja yksi oli ajatus, että nyt haluan tämän perhostanssin, koska mulla olisi tälle käyttö. Ja tässä se nyt on. Ja tää on tämmönen säilytyslokerikko. Elikkä tää on tällainen niin kuin haitari. Ja tässä on nyt ajatus, että tänne voi nyt säilyä sitten joko laskuja, takukuitteja, valokuvia, ihan nyt sitten mitä haluaa. Tänne ei ole nyt sit ollut tarkoituskaan sitten laittaa mitään muuta kuin tehdä tällainen säilytyslokerikko. Tämä on tosiaan niin molemmista päistä näin tehty, että sinne sitten mahtuu sitä tavaraa. Ja kaikista kivintä tässä on se, että jos tänne nyt laittaa laskuja, niin tää nyt on aika kiva pitää siinä pöydällä. Ja ehkä tätä tulee sitten katsottuakin, että milloin on maksettavia tai muuta sitten. Mutta niin tää oli aika kiva. Ja näitä ajattelin, että voisi vaikka ihan tehdä joululahjaksikin jollekin. Niin. Tää on nyt sitten tällainen. Ja täältä takaa tai siellä on jo väritetty. Nää on vesivärillä nää. Ja laitettu simmeriä tuohon. Eli tää oli tällainen hyvin lyhyt.